Heippa. Tervetuloa Kauneustupeni joulukalenteriin. Mun nimi on Makeup Pirita ja tänään tehdään helpot lapaset. Ja materiaaliksi tarvitset fleece-huopaa tai fleece-kangasta. Mutta mä oon huomannut, että tää huopa tulee ehkä edullisemmaksi ostaa ihan siis tällainen tavallinen peitto. On tosi edullinen materiaali. Ja tää on myöskin helppo, koska tää ei niinku lähde pärkyämään kuin tän reunan leikkaa, että sitä ei tarvii mitenkään huolitella. Plus, että tää on ihanan lämmin ja sitten sellainen joustava materiaali, että ei tarvi olla niin justiin mittatilauksella tehdyt, että sopii monenlaiseen käteen, kun tästä tekee lapaset. Eli valita tän valkoisen, että mä haluaisin sellaiset jäätävät jouluiset lapaset. Mä ajattelin jotain koristelujakin näihin sitten tehdä. Mutta tehdään nyt sitten ne ihan peruslapaset. Ja aloitetaan sillä, että on ihan tavallinen paperi ja kynä. Ja piirretään oma käsi tähän paperille. Siis näin käden ääriviivat. Ja sitten tehdään toinen viiva tähän sentin päähän. Ja sitä pitkin leikataan tää myöskin sitten irti tästä paperista. Tässä meillä olisi nyt valmis kaava ja sitten leikataan, näitä tarvitaan 4 kappaletta, niin leikataan ne tuosta fleece-huovasta irti. Ja mulla sattuu olemaan tässä huovan reunassa tällainen kaunis viimeistely, tällainen mikä on ommeltu tähän. Niin mä ajattelin jättää tämän siihen lapasen reunaan, niin mä leikkaan sen lapasen ihan täältä reunasta, niin että se ranneosa tulee tänne. Ja mä laitan tän nyt jo vaikka nelinkerroin tähän, koska tää on tässä niin hyvin jo valmiiksi, niin mä leikkaan kaikki tästä kerralla. Mä laitan sitä tähän muutamilla nuppineuloilla vielä kiinni, että se pysyy sitten kaikki nämä kerrokset paikoillaan, koska mä oon näin laiska, että leikkaan kaikki kerralla. Tän voisi toki leikata vaikka 2 ja 2, mutta mä ajattelin nyt kokeilla nämä kaikki 4 kerrosta leikata kerralla. Meillä on 4 tällaista lapasen näköistä palaa. Ja fleeces on sekin hyvä puoli, että tässä ei välttämättä ole niin väliä, että kumpi on oikea ja kumpi on nurja puoli. Ja sitten, koska mulla on ompelukone käytössä, mä surautan nämä reunat ompelukoneella. Mutta tässä ei mene kovin kauan, jos niin kuin haluaa käsinkin ommella. Mä ompelen nämä nyt ompelukoneella. Tässä nyt on toinen ommeltu. Ja tänne kannattaa tosiaan leikata tänne tällainen pieni lovi, että se joustaa sitten paremmin tuolta, ettei se jää kinnaamaan se sauma. Niin ihan tänne, mutta ei tosiaan saumaan asti, mutta tänne tällään pieni. Ja sitten neulat pois ja käännetään. Ja tällainen siitä sitten tuli. Olisi voinut jättää vähän enemmänkin kuin sen sentin ehkä saumavaraa, koska tää on aika niin kuin justiin sopivan kokoinen ja olisi vähän kivempi sellaiset muhkeammat lapaset. Mutta näin se mahtuu. Ja jos haluaa isommat lapaset, niin sitten pitää jättää enemmän kuin se sentti tänne reunoille tilaa. Mutta mä ompelen tuon toisenkin ja sitten ruvetaan koristelemaan. Mulla on tässä, mä haluan näistä sellaiset tosiaan jäisenhyiset sellaiset talvipakkas hankikimalluslapaset. Niin mulla on täällä kaikenlaisia. Mulla on täällä tällaisia strassia ja sitten vähän tällaisia helmiä. Ja näitä on siis ihan laidasta laitaan. Ja oikeaoppisestihan, kun kerran tekstiiliä tehdään, niin pitäisi sitten niin kuin ongella nämä. Mutta koska minä olen tänään vähän laiska, eikä ole hirveästi aikaakaan, meillä on remontti menossa, niin mä liimaan nämä. Ja mä tästä nyt alan näitä liimaileen ja katsotaan sitten, mitä näistä tulee. No niin, tällaiset lapaset meille nyt tuli. Ja näihin voi tosiaan laittaa mitä koristeita sitten keksii ja haluaa, mutta mä halusin vähän tällaisia timanttia. Ja on muuten lämpöiset, mulla on ihan kuumat kädet täällä, mutta näitä on kiva sitten tehdä vaikka joululahjaksi. Tämän oli siis lapaset. Ja mitä löytyy sitten eilisestä ja huomisesta luukuista, jos ette ole eilistä vielä katsonut, niin linkkaan sen tuohon videon alapuolelle. Kiva kun katsoitte videon, nyt vaan sitten lapasia tuunailemaan ja nähdään. Heippa!